Morjesta vaan kaikille. Tervetuloa uuden videon pari. Tällä kertaa mä ajattelin kuvaa Petfarsia, mutta kaikki teksturit ovat 3D. Mitäköhän tästäkin tulee mennä. Me nähdään sitten intron jälkeen. No niin, nyt ollaan päästy peliin ja mikä tää miakka on? Joo, tää ei oo 1.8.9 teksturipäkki, joten... tää ei oo 1.8.9. Kun tohon tulee toi... Ja kun tää ei oo, kato 1.8. Niin... Tää on muutenkin aika erilainen versio. Olikohan tää nyt, jos mä oikein muistan, 1.15 teksturipäkki. Joten... Niin. Nyt saadaan harmaatta pedi. Näin. Saadaanko harmaa? Ei saatu, mutta se jäi ihan yksi hobe. Sinisen pedi, jos se ei huomaa mua. Sitä tafkaa. Joten me saadaan ilmanen. Näin. Ostetaan sharpnessi. Saatiin 2 timanttia. Se meni keltaiselle. Mä tuhoan sen pedin. Otan tosta noin. Ostan paremman miakan. Ja lähden sen perään. Mulla ei oo kyllä 6 blokkia. Mut. Saatiin keltainen senkin pedi. Ja nyt se ihan just respawnaa tähän, kyllä. Kombotaan se. Pelipäätökseen. Tänne näin. Ei mikään kiire. Mä haluu tulla vaan leikkimään sunkaan. Kombot. Niin. Arvostaisin, jos pistäisitte tykkäyksen tälle videolle. Ja koittaisitko saada tämän kuun loppuun mennessä. Tän toukokuun loppuun mennessä. 100 tilaajaa. Se olisi kiva juttu. Nyt pääsee tänne. Siellä oli pelkkä villa tässä 2 kerrosta. Saatiin pinkin pedi. Jos saatais vielä tapettua itse pinkki, niin olisi ihan kiva. Sininen tippu voidiin. Pinkki tippu voidiin. Ja sitten että mä saan sen pedin ilon. Ja helposti. Mä en tiedä missä se menee. Se oli vissiin disconnectannu. En katso, tosta on ilmanen reitti. Tuu tänne. Miten se pystyy kävelemään noin hiljaa? Mä en tiedä. Jos tiedät, mä oon nähnyt aikaisemmin, että joku pritkaa tolla tavalla. Niin, kertokaa, että miten toi voi olla edes mahdollista. Mä en tiedä. Mut saatiin ainakin valkoinen pois. Yes. Nyt fightti. Kombotaan oikeet porukkaa 1.15. Muistakaa, se on muu mielipide. Mä en tiedä, tää bugaa tää versio niin paljon. Et mä en näe.